Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajalta. Tämä Jan Hurri on aika mielenkiintoinen, aika hurri. Nimittäin hän esiintyy jonkinlaisena talousammattilaisena ja monesti hänen nämä näkemyksensä ovat ristiriidassa jopa talousammattilaisten kanssa. Joka tapauksessa hänellä tuntuu olevan tämmöinen vihervasemmistolainen painotus ainakin siinä talouskommenteissa. Ja se on siitä kummallista, että hän koko ajan povaa jotakin, joka ei sitten toteudukaan. Hän oli sitä mieltä, että nämä keskuspankkien koronnostot, että ne on ihan turhia, ettei sitä inflaatiota sillä saada kuriin ja mitä kaikkea hän valitti. Ja nyt kuitenkin inflaatio näyttää näiden koronnostojen ja näiden toimenpiteiden rupeavan laskemaan ja se näyttäisi myöskin, että korot sitten laskivat jo, ja no joka tapauksessa. Jan Hurri on ei ole ihailut sitä ollenkaan, että Ruotsi kruunu, että Ruotsi on valinnut kruunun eikä euron ja nyt hän joutuu sitten sanomaan, kun Nokia hävisi 13 miljardin sopimuksen amerikkalaisen ATK:n kanssa näistä verkkojutuista. Ja että Nokialla ei ollut mitään mahdollisuuksia, kun kruunu on niin halpa ja euro on niin korkea, niin ei ollut minkäänlaista kilpailumahdollisuuttakaan ruotsalaisten kanssa. Ja sitten hän puhuu sitä, että sieltä saa halvalla ruokaa ja mitä kaikkia, mutta että niin siis toisin sanoen hän on tähän mennessä ollut euron kannattaja, siis tai ainakin Euroopan unioni ja kaikki sellaista. Tässä me näemme sen, että nyt ihan riippumatta siitä, kuka kannattaa Euroopan unionia tai ei, on vielä eri kysymys, kannattaa vaikka Euroopan unionia, mutta kannattaa siirtymistä euroon. Suomessahan se tehtiin lähes väkisin poliittisesti, väännettiin sinne euroon ja vaihtoehtoja ei oikeastaan paljon annettu ja vielä sitten markan kaikki perusteetkin tuhottiin, ettei voisi enää markkaan koskaan siirtyäkään. Joka tapauksessa niin ei voida devalvoida, ei voida panna markkaa kellumaan eikä mitään sellaista. Ja nyt sitten nämä Suomen kilpailukyky on todella huono ja se tekee meidän taloudelle todella heikkoa. Eli tämä euroon siirtyminen on ollut Suomelle hyvin kallis ratkaisu. Ja ilmeisesti täysin tarpeeton. Suomi olisi ihan hyvin pärjännyt markalla tai joka tapauksessa omalla valuutalla. Ei olisi tarvinnut minkään Euroopan euroon siirtyä. Ja silloin me olisi säästetty niitä valtavia maksujakin, mitä me on jouduttu maksamaan. Ja koko tämä meidän yhteiskunnalle euroon siirtyminen ja siinä pysyminen on ollut hyvin kallista. Ja nyt se vielä syö lopullisestikin meidän kilpailukykymme. Olisi nyt hyvä miettiä, kun meillä on ihan uusi hallitus, se ei tietysti hetkessä tapahdu, mutta sitä, että voisiko sitä eurosta sittenkin siirtyä Suomi jotenkin pois. Jotenkin saada sellainen valuuttajärjestely, jossa voi kelluttaa valuuttaa ja laskea sen ulkomaista arvoa, jonka jälkeen sitten saa ulkomaista tilauksia ja Suomi rupeisi taloudellisesti voimaan hyvin, että olisi niitä työpaikkoja ja olisi sitä verotettavaa tuloa, jolla sitten pidetään hyvinvointivaltiotakin pystyssä. Tämä on nyt semmoinen niin kuin ammutaan omaan jalkaan. Selittäkää mulle, että millä lailla nyt siitä eurosta on meille nyt niin kauheasti hyötyä ja mitä varten meidän piti sinne siirtyä. Täytyy myöntää, että minäkään sitä aikaisen silloin ajatellut, että mitä kaikkea sitä seuraa. Mutta nyt tämä on se, mikä sitä seuraa. Jan Hurrikin joutuu sen myöntämään. Eli ei mitään uutta maailmassa. Ja jos tekee tyhmästi, niin sitä sanotaan, että tyhmästä päästä kärsii koko keho. Toivottavasti ei kuitenkaan ruumis kohta. Tämä voi ollakin, että täällä tulee paljon ruumiitakin, kun ihmiset tekee itsemurhia, kun yritykset ei pärjää. Ja koko tämä ajatus, että meillä pienyrityksiin ei ole oikeasti satsattu. Ja ylipäänsä siis sitten yritystoimintaan, ja kun ei meillä näytä olevan vieläkään mitään järkevää
että ammattiyhdistys eli työntekijäjärjestöt olisi yhteistyössä työnantajajärjestöjen kanssa sen sijaan, että nämä ammattiyhdistykset koko ajan lakkoilee ja puuttuu hallituksen esityksiin ja hallituksen toimintaa ulkoparlamentaarisesti ja tällä tavalla estää tällaisia uudistuksia, joista he eivät itsekään tiedä, että vaikka ne olisikin hyviä, mutta he periaatteessa vastustaa kaikkea. Ja kun tilannehan oli se, että edellinenkin hallitus yritti, että jotain neuvoteltaisiin, mutta kun ei siellä synny mitään. Ammattiyhdistysliike ei ole tätä aikaa. Ne elää jossakin luokkataistelun poteroissa. Ja ennen kaikkea ne kommunistit siellä tai vasemmistoliittolaiset ja SDPkin on tavallaan niin kuin välikädessä, mutta kyllähän se Ruotsin malli olisi paljon parempi Suomelle ja se olisi ainut toivo, jolla me voitaisiin saada jotain hyvääkin aikaan tässä maassa. Vastakkainasettelulla ei siinä ole mitään, ei siinä mitään saavuteta. Jos palkkoja saadaan nostettua reilusti ja sitten tehtaat tekee konkurssia, hinnat nousee kaikki, niin ei se ole niin kuin hyvän aika. Ruotsissa se käytiin läpi ja todettiin, että on parempi olla maltillinen palkan korotuksissa ja mennään vientialat edellä. Ja sitten jos on jotain epäkohtia, niin annetaan siellä vaikka sairaanhoitajien kohdalla vähän niin kuin ei tehdä työehtosopimuksia ollenkaan, vaan annetaan palkkoja vähän kellua. Niin silloin saadaan sitten se kokonaishomma niin, että saadaan mielekäs kokonaisuus ja vienti vetää ja kilpailukyky säilyy, työpaikat säilyy ja ostovoima säilyy. Ja sitä voidaan sitten verotuksellisestikin auttaa, mutta nyt tietysti valtion talous on semmoisessa jamassa, että ainakaan verotusta ei enää voida enempää hellintää, vaan ehkä joitakin asioita. Yksi suuri kysymys, että pitäisikö nimenomaan verottaa ei niinkään työtuloja, vaan käyttöä. Että käyttöä verotetaan. Eli mitä sitä jos ostaa jotakin, niin siihen tulisi sitten sitä veroa. Puuttu alvin korottamisesta joissakin tuotteissa, mutta tämäkin on kaikki sellaista, joka on mielenkiintoista. Että jos ei työn verotusta, vaan sitä, että joku, silloin se on kiinni siitä, että kuinka paljon sä haluat käyttää palveluita. Ja silloin sä voit, jos sulle jää enemmän rahaa ja sitten sä voit harkita, niin sä pärjät paremmin, jos et sä sitten lähde kuluttamaan mielettömästi niitä rahoja. Tai toimit niin sanotusti säästäen harkita. Ainakin nyt, mitä mä oon kuullut, niin näissä nuoremmissa sukupolvissa on semmoista ajatustakaan rahan säästämisestä. Ja nykyisinhän nämä vihervasemmisto kulttuurivallankumoukselliset esittää eri lehdissäkin nämä niin sanotut asiantuntijat, että mitä sitä rupeaa säästämään lapsille mitään ja tekemään lasten eteen mitään, että antaa niiden tehdä ja antaa rahan mennä ja mitä tässä rupeaa raatamaan ja tekemään. Eli toisin sanoen se ihmisen perusidea, että hän kamppailee saadakseen lähtökohdan omalle jälkeläisille mahdollisimman hyväksi ja ylempäänsä pyrkii elämässä eteenpäin. Ja jos sekin viedään, niin sitten kaikki pysähtyy paikalleen eikä kenelläkään ole mitään intressiä ponnistella jonkun asian saavuttamiseksi ja se ei ole hyvä asia. Tilatkaa ihmeessä tämä kanava, kommentoikaa ja peukutellaan. Kiitos. Hei hei!